Patentteja täällä on. Siinä oli liikaa tehoja, jotenka... Kävikö penkittä? En oo vielä. Oo, se tyytyy dugekin. Joo. Onks tää äkänen vehe? Joo, vitun äkänen. TB-killerin kiinni. Tässä onkin TB-killerilla laitettu pianellin äänenvaimeni, joka on miksi, tehoja. Miksi siinä on vaihdettu änkkä, mutta DP-killeri on paikallaan? No, se on uniikki, eikä ole saanut sitä pois siitä. Kere toi jo? Mitä tällä on tapahtunut no, näille katteille? Miksi sä oot ostanut tää? No DP-killa se tekee no, ja sitten näin tapahtuu. Joo joo. Hei. Sulla on uusi kamera? Hei. I don't like you. Vaikka näin.
Se pitää puhua sitä kaasua! Pumppaa! No niin! Tähän lähti! Mä ajoin tue. Arvio. Ei edes heppaa voi olla. Kun se painais näin ja näin ja näin, niin se lähtee meidän. Ei. Kumpa Paljonko sieltä tuli? Meidän lukema näyttää, että 303 miljoonaa heppaa, mutta siinä on varmaan ihan pikkuinen. 330 heppaa. Niin. 303 miljoonaa. Kyms otti piike. Vittu kun vetoja. Kiertää niin saatanasti. I'm open.